Mä olen Jesse Raatikainen ja tää on Castbook TV. Me oltiin just katsomassa tuossa Maximissa luokkakokouselokuva, Taneli Mustosen hauska komedia. Ja nyt me mennään haastattelemaan yhtä päänäyttelijöistä, Sami Hedbergia. Niin, eli niin kuin mä sanoin, Likainen pommi oli sun ensimmäinen tämä roolisuoritus niin sanotusti suomalaisessa elokuvassa. Hurahditko sen täysin näyttelemisessä? Joo, no siis mä olin unohtanut koko Likaisen pommin esiintymisen, koska se on varmaan 1,5 sekuntia. Kyllä tää on niinku pitkä, se menee aika pitkälle. Siis esiintyminen ylipäätänsä on mulla ollut semmoinen, mitä mä oon halunnut tehdä jostain asti. Kyllä siinä vaiheessa, kun pyydettiin elokuvaa näyttelijäksi elokuvaa, niin kyllähän se oli niinku erittäin hieno tilanne. Että kyllä se oli semmoinen yksi haave, joka lähti sitten toteutumaan. Mutta kyllä siitä jäi semmoinen erittäin kiva niinku koukku, että haluaisi lisää. Mites stand-up-koomikon uraa, kuinka se tukee näyttelemistä? On sit pakostikin hyötyä, että niin mulla onkin 10 vuotta nyt siis stand-up-koomikkona uraa takana, että olen tuossa laskenut jossain 1500 kohdalla, mä lopetin keikkalaskemisen tuossa vähäksi ajaksi, mutta kyllä siellä varmaan alkaa olla semmoinen 2000 esiintymistä vuoden aikana, siis 10 vuoden aikana. Onhan niistä pakosti siis hyötyä, että niin ollaan ihmisten edessä ja esiinnytään ja omaa käsikirjoitusta toteutetaan ja siellä tulkitaan eri hahmoja ja tehdään kaikkea tämmöistä, mutta onhan silti näytteleminen aivan eri asia. Mutta kyllä mä sieltä niinku sinällään sitä esiintymiskokemusta pystyn hyödyntämään. Mutta sitten siinä on ihan oma juttunsa, että mä oon aina ollut vähän semmoinen havainnoitsija ihminen, että mä tutkin ihmisiä silleen vaivihkaa ja mietin, miten ne, miksi se käyttäytyy noin, miksi pitää käsiä noin, miksi sillä on tommoset eleet. Miksi se pukeutuu noin? Mä käyn aina kaikki ihmiset läpi, niin siitähän on niinku hyötyä silloin, kun sä toteutat jotain hahmoa esimerkiksi lavalla. Et sikäli ton niinku Antti Kulmalan niinku tyypin hakeminen oli semmoinen mielenkiintoinen prosessi, että minkälainen tyyppi tää oikein on. Mutta stand-up ja näytteleminen on kyllä eri jutut. Toisessa ollaan yksin siinä ja toisessa toteutetaan isompaa kokonaisuutta sitten. Ja hiotaan. Kummassakin on varmaan ajoitus aika tärkeä. Ja siinä hetkessä niin kuin eläminen. Mutta toisaalta sitten jos pitäisi nyt antaa, että tuossa on 100 ihmistä, jotka haluaisi kouluun, jossa oltaisiin 10 vuotta, tehtäisiin 2000 livekeikkaa, niin olisi varmaan ihan hyvä koulu. Se voisi olla. Otsani, sulla on varmasti jonkinlainen rooli myös stand-up-koomikko, kun sä oot lavalla. Joo. Niin kuinka se roolityö tavallaan eroaa niin kuin, sitten tässä tämmöistä ihan rooliroolista elokuvassa? No sikäli tuossa oli niinku, toi on hyvä kysymys sinällään, koska sitten taas mä oon lavalla pyrin olemaan aika niinku oma itteni siis niiden asioiden kanssa. Mä oon niinku aika alasti siellä, sanotaan näin. Ja nythän mä olin tuossa leffassa yhtäkkiä alasti. Siinä on sinällään niinku sitä yhtymäkohtaa, että mutta et totta kai se on niin kuin se lava rooli on semmoinen, ainakin tuossa elokuvassa, niin se oli monen niinku semmoinen, mä sanon mikstuuraksi sitä Anttia sen takia, että se oli niinku vähän ja vähän irtimaasta ja vähän crazy ja vähän nössö, ja sitten siellä oli kumminkin vähän jotain Sami Hedbergia ja sitten se oli jotain vähän Sami Hedbergin stand-upia ja se oli semmoinen niinku yhdistelmä. Mutta niin. Mut kyllä se niinku on minä siis sinällään, että myöskin. Et se, mikä mun kautta tulee niinku semmonen, sanotaan, että se ei ole minä, mutta se on mun mieltymys komediatulkintaa, että käyttää niinku silmiä paljon ja eleitä ja tiedätkö, että siellä oli sellaisia, mitä mä tykkään tehdä. Joo. Opitko elokuvanäyttelemisestä jotain tässä luokkakokouksessa? Todella paljon siis. Ja edelleen jäi niinku semmoinen himo siihen, että semmoinen haaste. Että jokainen kohtaus tehtiin monta kertaa uudestaan. Jokaisesta kohtauksesta jäi semmoinen, että mitä jos mä tekisin ton noin. Mulla voisi olla tohon ehkä vieläpi, että se hauskempi, jos mä tekisinkin noin. Jos mä katson tonne, pidäks mä käsiä näin, miten mä teen tän homma. Että siinä niinku kelasi niitä tosi paljon ja siinä koko ajan tuli lisää.
ja löysi sen niin kuin tavan tota noin, niin tehdä sitä tätä hahmoa. Ja se mikä on ihan uskomattoman hienoa, niin se tiimityö, mikä oli meidän näyttelijöiden kesken. Sitten kun sai näytellä ammattinäyttelijöiden kanssa, niin se vuorokeskustelut, vuoropuhelut ja oli oma kokemuksensa. Ja sitten toi kokonaisuus, että se, että me katsotaan tuolla Tennispalatsi ykkösessä valmista elokuvaa ja mietitään, että eikö toi voisi olla vähän leveämpi vielä toi kangas? Onko tää nyt tarpeeksi iso kuva? Keskitytään niin epäolennaisia, kun siellä on taustalla 50 ihmisen joukko, joka tekee sitä. Ja yksi ihminen, joka miettii, että koska tulee pilvet, että saadaan hyvät pilvet tähän kohtaukseen. Niin se kokonaisuus oli makea nähdä siellä myöskin sen behind the scenes. Ja viimeinen kysymys, onko sinulla vinkkejä stand-up-koomikosta? On. Voinko jakaa muutama? Mä en ihan kaikista parhaimpia paljastuksia niin paljasta, koska mulla on tarkoitus jossain vaiheessa tehdä stand-up-kurssi, mutta mun mielestä se, että sä oot pyrit omeen niin kuin sen oma itses kautta hakee, että mikä susta on hauskaa, mikä sun mielestä on hauskaa, mistä sä haluat niin kuin kertoa ihmiselle ylipäätänsä ja miksi sä kertoisit siitä. Sitten sen, niin kuin, että jos sä tykkäät jostain tosi paljon, niin kerro siitä tai rakastat jotain tai vihaat jotain. Että sulla on siihen niin kuin omakohtainen konteksti. Ja sitten sen jälkeen sen oman niin kuin juttunsa löytäminen, että millä vinkkelillä tekee asioista huumoria, koska kuka tahansahan voi tehdä stand-upia. Mutta ainahan sieltä sit seuraavalle asteelle mun mielestä menee semmoiset, kenellä on se sun oma juttu. Että sä katot jotain ihmistä, että silleen, ei vitsi, toi on kyllä hahmo, tai että silloin niinku, et miksi se näkee ajat, miksi se näkee niinku, miksi se niinku näkee elämässä tota kautta noi asiat. Siinä pitää olla semmoinen oma juttunsa, että pyrkii olemaan mahdollisen lähellä omaa itteensä ja sen kun löytää, niin mulla meni siihen 3 vuotta ennen kuin mä tajusin, että miksi mä haluan olla lava ylipäätänsä. Kiitos. Kiitos.